Hyvä. Hyvä. Noin. Nyt on hyvä. Painava päälle. Paino päälle, tiukka haussi. Älä päästä. Underhook itse. Oma underhooki. Haastaa underhookia rauhassa. Se kaveri, Hyvä. Hyvä. Just noin. Nyt. Ota alemmasta kädestä kiinni. Uudelleen vaan. Pistä se köyhä lattiaan. Sillä ei ole polvea edes, mutta ota painetta päälle. Noin. Noin. Sait edun siitä. Alapää ja hyvä. Kaveri Just siellä noin. niin. Paino hyvin päällä koko ajan. Siinä on hyvä paketti, ja rupeaa hakemaan jalkoihin. Älä Ohjus sitä kättä. Arturi, mitä harjoitettiin. Underhookki takaisin. Haluatko jäädä käsiä, se saa se viivattua avulla. Hyvät otteet ja työntää maahan. Pidä kaveri alhaa koko ajan. Ja. Oikka. Kaiva se ja sitten pää toiselle puolelle sinne mattoon ja lähdet nostaa persettä. Pää sinne puolelle, missä onkin. Paine toiselle rauhaan. Toisen puolelle päälle. Sinne ja pidä siellä. Siellä niin, pää koko ajan mattoon ja lähdet nostaa persettä. Ja ottaa deep halfia. Saat hyvän paineen sinne. Tarkkana paino päälle. Pysy. Päällä vaan, hyvä. Pidä. Nousi ylös. Päällä vaan. Sait edun siitä. Puolitoista minuuttia. Jarkko, sä oot 2 edulla häviöllä. Hyvä, hieno. Pisteet tuli. Nyt vaan ohi. Ohi vaan sieltä jaloista. Polvi sieltä nyt. Sivu jalat. Arturi tarkkana. Tarkkana nyt se. Älä jätä omia käsisi väliin. Paino päällä nyt koko ajan. Koko ajan paino päällä. Ota se yksi käsi pois sieltä. Pidä se paino siirry päällä. Pidät se just tolleen saveri siellä matossa. Koko ajan se paino siirry. Jarkko, minuutti jäljellä. Pidä vaan se paino päällä. 2-0 häviöllä. Nyt hoito vaan. Jaksaa. Päästä toisen ylös. Niin nyt on vähän hengittää sillä toista. Hengitä ihan hetki. Paljon aikaa. 30 sekkaa. Älä anna sliipata. Pysy päällä. Pidä vaan. Hyvä tasapaino. Nyt tarvitsis tehdä jotain. Sä voitat, jos pysyt siinä päällä. Älä luovuta Arturi nyt, et vielä voittanut. Paino hyvin päälle vaan. Hyvät otteet. Pidä vaan. Sweeppiä lähdet hakeen siitä jonkin. Pidä vaan. Älä luovuta. Aika. Hyvä.